No hei vaan, se oli muuten saunan muuria ja täällä on suurleuka ja saunan laitoa just tulee tuolta kiukaan sisältä. Ja just tultiin tuolta Tallinnan maasta ja tää on taas tällaista kummaa juttua, kun joku tuossa sanoi, että pitäshän se nyt tehdä kauppakassivideo tästäkin, niin tehdään nyt sitten tällä kertaa. Joo, just tänne kamat saatu purettua. Tää nyt oli enemmän tämmönen vähän niinku pikavisiitti, viikonloppuisin vähän olutta ja sikareita, mutta kyllä se nyt muutama tulijainen tuli, niin kun se nyt sit niin kovasti kaikki kiinnostaa, niin käydään läpi. Ja tässä on Jack Daniels ja sitten on otsikaa tämmöstä hyvää. Ne on joskus, tai yleensä on lasipurkissa, niin pitää avata ja syyä aika nopeasti. Tää on sellainen, mitä voi käyttää vähän pidempään. Ja totta kai helkkariäijää, mutta minkälaista helkkariäijää. Ja ne on pöhjälällä käyty. Tää on laatikko väärinpäin, mutta bisset on oikeinpäin. Täällä on ihan tämmöistä nopeita perussettiä, mitä tulee heitetty. Joulu kuitenkin, jos ollaan asiat, se lähestyy, niin siinä on yksi pyhä deportteri. Tää on vähän saanut muuten, olisiko tää vähän päivitty, minusta täällä on jotain. No en tiedä, ei tää varmaan ole. Kantaa se samalla noin, mutta siinä sit on. Ja siellä on vähän pöhjälää, niin täällä, olisiko täällä jotain, en tiedä. Muutama sigara, siellä voi olla niitä nyt paljon tullut. Niin lähdetään vähän purkaa tätä vyyhteen. Täällä on taas jotain tosi järkevää ja nyt taas varmaan moni alkaa. Niin miten tuolla kakkaa ostelee jostain virosta, on Suomessa. Ei voi minkään ostettu, mikä ostettu. Pitkästä aikaa vuosien odotuksen jälkeen niin piraatteja on taas ilmestynyt. Niin näin tois kyllä voinut ottaa vaikka kuinka paljon, näin nyt maksa juuri mitään. Ja on hyviä, mutta nää, niin närsyttävä näitä roudata. Siis nää tavallaan ne vie tilaa jonkun verran, mutta hankala käsitellä siellä puodisia. No, niitä on nyt kolme. Hei, Jack Danielsia pitkästä aikaa. No, aikoihin ostanut perinteisiä näitä litrasia puteleita. Sitten 3 litrasta on tullut maisteltu. Ja nostalgiselle hahmolle tank sieltä tuli 1,5 litran flinde. Niin siinä on nyt kuitenkin lisää sitten. Niin snacki palaa vähän siitä. Tuommoista. Tobelle terveisiä, se tykkää kans kuulemma noista. Ja hei, vähän pientä oliivia. Tää on kyllä nyt kreikkalaista settiä. Siinä on hyvän näköistä. Me joskus Kreetalla tällaisia tälleen pakattuja oliveja. Ne on syönyt, näissä on kivet sisällä ja kaikki. Se on hyvä laittaa aina välillä kivet sisään. Noi on kyllä tosi hyviä. Ja siinä on nyt joku sanoi, että pitäisi testata, niin siinäpä on originaali, tämmönen brändi, vahvempi versio. Ja tuolta niitä on siis vaan se yksi. Ja helkkari ja Napoli ketsuppi. On muuten törkeätä virolaista touhua. Me otin tällaisen siitä hyllyltä, ihan siitä myyntihyllyn etureunasta. Katoin piruutta päivämäärä, niin se oli joku 29. syyskuuta tänä vuonna. Sitten me rupesin katsoa enemmän niitä, niin kaikki se oli sama. Ihan sieltä perältä löytyi sitten tuoreita, missä on 7. 8. 7. joo. Hyvä yrittää myyä vanhentuneet ensin pois. No niitä on nyt 2, ne on molemmat on tuoretta bätsiä sitten. Ja totta kai Via Vipres Hegu pitää aina olla, se on hyvä toimia. Maukasta. Niin, täällä oli hot ketchup ja tää on pikant ny. Nää oli kans tuoretta, että siinä oli kaikki yhtä tuoretta, siinä ei ollut mitään. Siitä vähän soosia. No kannattaako tällaisia nyt tuoda virosta? No kannattaako ylipäätään tehdä yhtään mitään, mutta nää on hyvä makuri, noita ei ainakaan vielä löytynyt Suomesta, niin miksei. Ja toisiin päälle. Nyt on aika voimakkaasti tumma olut painotteinen reissu. Siinä on kyllä, noin on mukavia pieniä välinäppäsiä näin johonkin rakkoseen. Ja hei, siinä on sellainen asia, että ette ikinä arvaa. Jos joku on sellainen mestari, joka todella ansaitsee jonkunnäköisen lahjan, niin siinä se on, arvatkaa kelle menee. En paljasta sitä ollenkaan. Jos joku ei sitä nyt arvaa tästä, niin tulee kyllä sen näkemään jossain vaiheessa joltakin videolta. Todennäköisesti. Siinä on vielä muuten 3. pyhä deportteri. Se on ihan pirun hyvä. Tossa on vielä yksi tommonen. Semmoset on tämmöset rimi kautta superalko-ostot. Aika yksinkertaiset settiä. Ja sitten pre-orderista otin nyt 3 noita originaalilaatikoita, kun noita nyt on vissiin vielä 3 laatikkoa himassakin. Niin ei sitä nyt tuu silleen lipitelty, mutta näille mennään. Katsotaanko seuraavaksi sikaarit vai Pöhjälän kaljat? Mitä sanoo yleisö? Aika täpärälle meni. 52% alus. Nähän nyt Pöhjälän kaljat tässä kohtaa, joten otetaan ne nyt. Joo, sit me katsellaan vähän pöhjäloita. Nähän näkyy tästä, niin ei tarvi noita pulloja kaivella ja tölkkejä esille. Siinä sitä on. Koko bangerista lähtien mustaa kultoa. Mitä sinne meni? 140 vähän aukki. Niin. No, katsotaan nyt kuitenkin. Joo, on vähän
vähän tummempaa osastoa löytyy öötä. En nyt sitten raskinut mitään hirveän kalliita ottaa, kun olen köyhä, mutta pari lähti. Siinä on tuo, paljon se oli muuten pinnoja, 12, ja sitten on tämä, tämmönen. 13,5, ihan ok. Vähän öötä löytyy sieltä. Tää on kyllä niin hyvä ja perus semmonen kiva tuolla portteri, ettei niinku paremmasta paljon väliä. Ja sieltä vähän happamampaa settiä. Tuollaista, mikä tää oli? Tää oli tää Sun City. Ja neipoja nyt ei ollut mitään muun rakereita oikein muutakaan kuin Kosmosta. Ja sitten oli tätä Sunrise Over Tallinn. Tää on Tallinnan äänet, Hazy Dipa tai joku vastaava. Eikö tää ollut jonkun... Niin, tää oli Airbuksen kanssa pantu. Ja sieltä löytyy nyt sitten tätä öhtuportteri, iltaportteri. Tuossa on muuten yksi tommonen vielä. Ja, niin mitäs tää nyt sit oli? Seafog Imperial Gose. En tiedä minkä takia on tämmösen muuten ottanut, mutta se ei ollut mikään häävi. Toivottavasti kun toi yksi. Täytyy myöntää, että olin pienes, kun kävin nää ostelemassa. Mut on hyvääkin tavaraa. Must Gold Papiermille. Kahviportteri, ihan järjetön. Sieltä otin hanasta, niin on kyllä toimii. Ja perusvirmälliset pari. Tätä on niitä olla kolme. Joo. Sitten on tämmöstä uusmaailmasessionipaa. Kosmosta nyt tässä on sit se... Onko sitä nyt sit 10 tökkiä? Tää on ihan ok batsi. Tää nyt on heinäkuussa pantu, mutta näitä nyt voi kiskoa minkä kerkiä. Eiku tää on tuoretta, 2.8. Joo, no se on vähän tuorempaa. Tätä oli myös heinäkuun lopulla pantua, mutta... No siinä on itse asiassa 2.6.7, mutta ihan ok settiä, kyllä. Sittenhän olisi vielä toi yksi koko bängeri laatikko tossa. No mitä se nyt sit onkaan, niin... Nää nyt on ihan ok tummaa. Must Gold, perus ilman sitä kahvisettiä, se on tosi hyvä. Tää oli hyvä. Ja... Siinä oli nyt ihan uutta settiä. Joo, tää koko bängeri, tää oli kyllä kova, mie tykkäsin. Tää on aika sopiva 12,5. Mut tämmönen oli tullut nyt. Tää on toi... tämmönen vaniljaportteri. Join siellä hanasta tätä. 8-pinnaseen mukavan mieto. Voi ottaa vaikka pari. Ja nää loput on noita samoja. Täällä ei oo mitään uutta. Niin sen ihmeempää. Tää on kyllä tyylikäs tää pullokin myös. Tuolla on vissiin hirveä lerssi tuolla keskimmäisellä, kun se on rutattu. Näillä ei näe mitään, kun niillä on niin pienet. Semmosta pöhjälaa nyt sit löytys. On siinä ihan hyvä setti. Vähän nyt tummia näihin talven kylmeneviin ja pimeneviin iltoihin. Sitten katsotaan noin pöllit vielä tähän loppuun. Tässä ruvetaan nyt, katsotaan nämä pökäleet. Mutta sen verran täytyy sanoa noin ylipäätään reissusta, että oli kyllä pirun mukava. Meillä oli hotelli, oli se Go Hotel Snelli siinä rautatieasemalla. Siitä on puolisen kilometriä vanhaa kaupunkia. Siellä on ilmainen parkkipaikka. Sinne on satamasta helppo ajaa ja satamaan helppo ja nopea ajaa. Ja siellä on kivaa. Asiallinen hotelli 3 tähden tänä vuonna remontoitu ja... Kaiken kaikkiaan hyvällä paikalla, hyvä setti. Kohta ravintola taas tuli hyvin tutuksi. Pörkussa kävin Savella, tai siis Kaljalla, ja ruokaa syötiin. Pöhjälän ravintolassa taas makkaraa, ihan järjettömän hieno paikka, järjettömän makkara ja hyvät setit. Ja vähän Tallinnan kebabia maisteltiin, ja Tallinnan äänetkin kuulemme jossain kohtaa siellä. Ja Helhantissa sikari, ja siellä on hyvä tuota tila alakerrassa. Saa rauhassa poltella, siellä harvoin kukaan muu käy. Ja ihan ok, kaljat löytyy, ja... Rink Bar Grillistä sen verran täytyy sanoa, että siellä oli aivan tuoretta Andersonin Yellow Sabromarinen kaljaa. Oli hyvä reissu, paljon kaikkea kivaa, mutta siis tosi lyhythän toi on, kun perjantain iltapäivällä ollaan siellä ja sunnuntai aamupäivällä lähdetään pois. Siinä on perjantai-ilta ja koko lauantai tehokasta peliaikaa. Siellä sitten taas käytiin The Oak Loungeissa ja se tietysti näkyy tässä sikarivalikoimassa. Ja katsotaan sen pois tästä. Tällä kertaa nämä sikarit on tuon mainitun lisäksi ostettu myöskin niin tuolta sigarimajasta ja sitten sigarimajakorporaatioon kuuluvasta Rimissä sijaitsevasta Tobacco Citystä. Nämä on siellä Plasensiaa vähän. Onpas nämä tiukassa. Täytyy vissiin. Noin, lähteehän täällä. Nyt oli vähän sellainen reissu sikareiden suhteen, niin siinä muuten kaatuu vähän kaljaa tuohon kuittiin, kun sitä ihmettelin. Niin tuota, sikareiden suhteen oli sellainen, että nyt en panostanut niinkään määrään, vaan ehkä vähän enemmän sit laatuun. Ja tää pussi onkin yksi hyvin kutkuttava. Täällä on tätä
mahtavaa perusplasensian robustoa, mutta sitten pari otin vielä musiikaa tästä 146K7-sarjasta. Nämä on ihan pirun hyviä, mutta löytyy vielä sarjaa 149 ja siinä on ihan tällainen mukava tanakka Santa Fe. Tämä oli törkeä hinta, jos kun 14-15 tekee. Mutta tässä näiden sikareen hinta on kyllä suhteellisen suolainen. Tämä oli 50 setti ja siihen kuului vielä lisäksi yksi tällainen, jonka jo poltin siellä. Muuten tämä tapahtui tämä ostelu tai tuolla Oaklongissa yhteensä kahtena päivänä yhteensä 4 kertaa, koska se listuskellessa tulee aina mieleen kaikkea kivaa. Taas boksi näitä, kun ne oli tarjouksessa 7,5 € kappale. Ihan pirun hyviä tossakin, kun istuu kaljalla ja sikaarilla, niin tällaisen voi huoletta lupsutella menemään. Se on hyvä ja se toimii. Siinä on vähän toisenlaista settiä, oli vaan V-tä pitkästä aikaa vähän sitäkin. Ja mitä täällä nyt on tämmöstä? Arturo Fuente, vähän Davidoffia, Griffins robusto, taisi olla tähän ihan robusto se on. Tuossa on vielä pari pötköä näitä irtoina ja Principle Accomplice robusto White Labelillä, se on aika kiva tollasen poltin eilen illalla siellä ja toimii, voin sanoa. Siinä on sikarimajan setit, siinä on tämmönen. Alec Bradleyn Black Market Filthy Hooligan, aivan mielettömän hyvä kierrepölli. Niin tässä on vielä Shamrock, vähän isompi malli. Tää on tämmönen huikea. Tääkin oli kallis, olisiko ollut 14,5 €. Mutta se nyt sitten, kerranhan se täytyy kokeilla. Siinä on Alec Bradleyn tällainen projekti 40. Tästä joku kehuskeli, että se on kovin hyvä, niin piti kokeilla. Vanha tuttu Coyol-sarjasta Cordo. Ihan hyvä, me on joskus 2016 ainakin tuollaisen ostanut ja poltellut. Ja piti ottaa pari näitä perusulla unikoita. Silloin kun tulee sellaisen hyvin perus Connecticutin nälkä, mutta ei jaksa noin isoa poltella, niin eikä tarvi niin hyväkään välttämättä, niin toi toimii. Ja totta kai olivan pieniä senhoritas kokoisia näitä. Rouva halusi nyt sitten jonkun pienen lupsutella siellä menemään, niin ostin tuommoisen paketin ja sehän tykkäsi. Itse en maistanut, mutta nämä on varmaan ihan ok. Semmoset setit. Sitten on vielä tää matkahumi Dörr. Täältä nyt löytyy näköjään pusseja, kuitteja. Nää on kans Oaklongesta osteltui. Siinä on vähän reiluman kokoinen nyt tämä CL Connecticut Robusto on ollut tosi hyvä, niin nyt se on sitten Cordona sekin. Se on ihan hyvä. Maestransan, nyt en taas muista tot nimeä, mutta tällaisen poltin sieltä oli tarjouksessa 8,90, eli aika kallis kyllä, mutta se oli hyvä, onkohan se tässä. Maestransa Conde. Niin, siinä oli hyvä. Ja Kainin Sungroundia otin muutama kappale. Mitä siinä ottaa? Otinko 5 näitä? Joo, tossa otin 5 ja eilen siinä törpötellessä päätin vielä ottaa lisää, mutta en näköjään ottanutkaan, kun ei niin. No, mun piti ottaa. Eikö täällä? Täällähän emme muistanut tätä pussia laissinkaan. Täällä on taas ihan ihmesettiä. Tuolla on paljon noita näitä. Joo. Siinä on robustuna tommonen. Ihan hyvä. Otetaan vielä tää pussi. Täällä on tot Accomplice on vielä tuollaisella toisen värisellä hyvällä. Tällä on kiva muuten tällä minigrippi, niin avata yhdelle käelle. Nubbi Sungrowni oli tarjouksessa. En muista kyllä paljon maksu, mutta jonniin verran veikkaan. Tää on ihan hyvän näköinen. Tää on robustuna kans. Tää on samanlainen, mutta eri värinen näköjään vähän pitempi. No ei sun minkään. 3,90, jos haluaa halvan sikarin ja on vähän valmis tinkimään mausta, niin toi on hyvä, tämmönen oikein rankka juopottelupölli. Zino Platinum Scepter XS. Yksi ensimmäisiä sikareita, mitä ostin Tallinnasta ikinä. Tosi pieniä ja siis sellaisia oikein, melkein savukkeen kokoisia, vähän reilumpia. Niin nyt raaskin sitten ostaa siitä sarjasta tämmösen vähän kunnollisemman. Näin pieni sikari oli varmaan jotain 14-15 € paikkeja, mutta se on pakko joskus kokeilla. Täytyy myöntää, että en ehkä selvinpäin ostaisi niin kallista näin pientä, mutta ostin kuitenkin. Ja kuubalaiset on kalliita, jos haluaa kunnon kuubalaista makua, niin La Estancia, ei kun mikä tää oli. Onks tää Estancia? No. Niin tässä on Kuuban lehti. On tässä totta kai paljon muutakin, mutta että siinä on aika hyvää kuubalaista makua. Ja siinä on joku tämmönen Rocky Patelin Edge Missile Corojoa. Se on varmaan aika vahva, niitä on pari kans tuossa. Ja nää on tot samaa. Siellä on yksi Oliva O-sarjan, ei kun G-sarjan pikku G piti ostaa siellä polteltavaksi, mutta sitten en jaksanut enää lupsutella sikareita enempää. Mutta tommonen kasa niitä nyt olisi tossa. No jos joku nyt halusi tietää paljon tässä on sikareita, niin 77 ja
rouvan kanssa, kun kahdestaan käytiin, niin ei rajat paukkunut laisinkaan. Mutta ihan tyytyväinen on. Tässä nyt oli vähän pientä harkintakyvyn pettämistä, oli jossain kohtaa, että vähän tymäkemmän hintaisten sikarien kanssa, mutta se nyt sallittakoon, ja nämä Griffin sitten ei enää käynyt mitään ihan hirveän halpoja, mutta niitäkin nyt on tehnyt mieli kokeilla, niin siinä nyt on kolme niitäkin, niin tuota noin. Näillä me mennään. Siinäpä se nyt olisi tämänkertainen kauppakassi. Miksi joku haluaa katsoa tällaista? Miksi minä edes teen tällaista? No en tiedä itsekään, tämä on välillä vähän tämmöistä. Täytyy mennä laittaa saunaan puita ja lähteä nukkumaan kohta, kun käy ensin pesulla, mutta jos joku haluaa Tallinnaa kaljalle ja sikarille, niin suosittelen. Siellä on paljon kaikkia hyviä paikkoja. Vaakalounke on kova ja Mattin puotiin ei nyt päästy, kun hotelli oli niin kaukana Sadamasta. Sitten joo, Koht on hyvä ollut paikka, jos joku ei löydä sinne ja etsii sitä jostain, se nimi on Koht. Vähän niin kuin Kohta, mutta ilmaiset viimeistä aata. Eli paikka siellä. Sen semmoista. Mutta ei mitään, katsellaan taas jonkun videon merkeissä. Morjesta!